No niin, kaukosäärin toimii yksinkertaisesti niin, että kakkosta lähtee pideboksissa kaasu päälle. Ykkösnappula tekee kipinä, joka sytyttää sen kaasun. Ja sitten on vielä turvanappi tässä kakkossa, että siitä saadaan kaasu pois päältä, jos liekki karkaa liian suureksi. Ruvetaan lähestymään liekkiä päin. Ja sitä sammutetaan mikä palaa. Eli liekkejä ei sammuteta, vaan sitä mikä palaa. Sammutus kannattaa aloittaa jo kaukaa.